Halo, halo, pam, pam! Siis kakkonen on täällä, on zombi. Paljon spekuloitusta, että mitä tällä Verdansken tulee tapahtumaan. Räjähtääkö tämä koko kartta ja tulee uutta, ehkä kokonaan uusi mappista, ei tiedä vasta, kun joskus joo, zombit tulee valta ennen shipwreckkeitä, kaikki tulee niin kuin ole ihan sikana, ja kaikki se, mä sanoin tämä ensin, että niitä shipwreckkejä tulee joka paikasta puskee zombit valtaa, ja sitten tämä räjätetään tämä Verdansk, se on varmaan aika selvä, että ehkä niin tulee käymään, zombit valtaa, ja bop, Verdansk is gone. Yksi iso juttu, mikä season kakkosessa mua viehättää, ei mietitä bukeja, ei mietitä cheaterita, ei mietitä mikä on huonosti, vaan mietitään sitä, että mikä tässä on hyvin. Mä jaksan nillittää. Se, että sä voit käyttää ihan todella monia aseita tällä hetkellä. Ei ole yhtä mitään, ei ole DMR, mitä sun pakko käyttää, että sä voitat pelejä. Se on yksi parhaat juttu. Tässä on nyt paljon valinnanvaraa loadoutessa. Sun ei ole pakotettu pelaamaan tietyllä aseella, että sä voit voittaa 50-50 gunfightteja tai voittaa ihan muuten vaan tai saada killsseja. Muistakaa subscribe and likea, you know the vibes, we gonna win war soon together. Tämän päivän loadoutti, ai että auki, mä dikkaan aukis nyt tosi paljon, mä en aina oikein dikannu, mut burstiaseet, sä tiedät se, äijä downis. Tässä mun loadoutti. Infrared Compensator Strike Team Axel Arms 3 kertaa, Axel Arms 3 kertaa, Field Archer Forknist Tanak 54 round monet. Näissä on semmoinen juttu, että Agency Silencer, sitä on nerfattu ja ne hotfixaa sen tässä parin päivän aikana. Kattokaa auki, se burstaa sut! Brr brr! Airon veti eilen 20 tuntia striimi. Airon. Mikä me jatkuu? Olisi teki alkaa vetää riihtapilaat leimoreet ja... Ai niin se Airon veti. Joo. Se on tiimmassakin nappu. Hyppäät mä pois, kun tuskin kaikkea. Mulla on. Mä löysin tuolta. Joo. Repositioning. Down. Selfas. Enemy dropping into the AR. Mä päätän toinen. Onks se toinen otettu? Täältä tulee yks. Nice. Easy. Mä laitan uvia päälle. Mä laitan vaan lähetään rankkaan. Friendly UAV overhead. Tekemisasento. Mä otan. Mä pitää hyppää tosta teiltä päältä. Lennä sä tähän alas. I'll take the stick. Mikä paa on? They've been deep. Yes. Tuli ihan kiva. Oliks jollain vielä uvi? No. Tää on vielä hakeen. Joo. Target identified. Slot the bastard. Tuolta. Mark the target. We got recon online. Tossa on toinen tiimi on tossa. Kaupalla. Shit. You're on me. Ja
Sustaining hits. Mulla ei lennä toi. Tääpä on tietysti mun yrittää flänketä. Joo, mennään kopterilla, kopterilla. Tää on vähän huono puhu. I'll take the stick. Mä oon tässä allon. Tää on jo tulossa tossa tossa. Ne ampuu mennä. Mene pöydys hetki. No. Mitä tapahtuu? No ku ampuu jo niin aivos, ei se voi aivos, jää. Aivos tuu slow. Aivos tuu slow. Ei voi jää, ei voi jää. Heitti varsilla oikealla sanoa, että... Mä menen yli. Tuolla on yksi puolta kaan. I'm driving. Friendly loadout drop on the way. Kaksi halua live. Pääsiks hän ampuu? Markdowni. Lääkis kyllähän pustimaa sen polma. Nautapettu kaikki. Se kaupalla se yhteen. Joo niin joo niin. Nautapettu kaikki täältä. Ampuks näytti sua sieltä? Minua yritti ampua. Onks siinä kaupparkannussa edelleen? Tossa yksi, tuolla ylhäällä. Punainen tiili. Mutta ne joutuu kyllä kohta tulee sieltä. Yks downi. Nice. Sinusta katsotaan sinua vasemman puolella. Tule, tule tossa. Tule portata alas. Kaks downi, sekin downi. Heikki yks enää me. Yks enää. Kato pingi, kato pingi. Joo, tulee, tulee, tulee. Rakaan vieressä. Kaikki tuli yhden netti. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä duuni. Kännöpsettää uviin päälle. Joo. Osta heti toisen kanssa. Ylhäällä äijii. Ylhäällä äijii. Eikö ne floottaa, ne floottaa. Ne on meitä kamoille, ne on meitä kamoille se ylös. Ne on kopterilla. Mä, otetaanko lodistosta? Otetaan vai. Onks se kopterin äijii? Okay. Jaa. Ja sillä oli kunkku äsken, joka lenteli. Mutta mitte lopis kans? Ampuks joku sniperi? En. Lähellä vai yks? Tippu mun mielestä josta kun... Ja flouttaa just alas. Selkä flouttaa. Nyt jäi, tää on avoma. Down. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Tossa on ne kaksi. Tulee tänne, ei ku... Tuleeko se tänne? Oliks jollain uvia vielä? Friendly UAV over here. Mikäs tyyppi toi tossa välissä? Anti ees. Se on downis. Kaupat ostettiin pois. Näettekö? Sniper. Downis. Sniper. Se on downis se sniper. Ei, nyt siellä joku otti ainakin vielä. Shit! I'm taking fire! Yks on downis siinä lähin. Mitä onko sel?
Monesko panti? Täällä kauempana oli vielä yksi sniperi varo. Tästä kaksi. Missä on kauempana? Sieltä ylhäältä sieltä. Sieltä just. UAV entering the AO. Ollaan uvikaan kannassa nyt. Pitäisikö mä kokeilla puskee vaan toi tyyppi? Joo, mä pusken tän. Se on ylhäällä. Siellä on kaks näkyy nyt. Mennä floottaa. Joo. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tuolla. Pilvet pois. Friendly UAV on there. Sitten on... Missä sitä poikia on? Tässä se tuolla. Merkitään se toinen. Jep. Jep. Moving here. Onpa eri vai samaa tyyliä. Ne se oli vaippi, eli eikö niin, niin noin, että kun ne... No. Sininen on ainakin alakerrassa, siinä nyt on ylä. Joo, nää tässä. Teekattu. Hyvä. Tässä oli yksi. Vihreässä yksi. Missä se on toi? Se on se pihalla. Ai ai, se rampo jo laski sulla sieltä. Mä oon pihalla tää yksi. Down. Se lähempi down. Joo. Se mikä on maassa. Se talossa sisällä, tossa on yksi. Se on kauni se mikä on niinku siinä maassa. Joo. Se ampuu mua sit korkeammalta. Ne joutuu kohta tulleet sieltä, niin otetaanko vastaan? Niin joutuu, juu. Ei pus sieltä turha. Se on downissa, siinä pötkättelee se yksi. Ne tietää nyt missä mä oon, jos pystytte sen verran seiffaan. Ja tuossa yläikkunassa näkyy sen sama missä, minkä Heikki pingas. Joo. Requesting recon. Ei, ne nostaa sen nyt sitä. UAV entering the AO. Ei no. Sain preekattua sininen ping yläikkuna. Tuolla kertaa tuolta oikealta. Mulla on tähtäin tossa sininen ping liikkuu. Joo, joo, hyvä. Mä tapoin sen. Heittäkää mulle vähän rahaa, mä ostan tota. RTB for resupply. Ei mä laudun. Eipä. Ololla 13 tappoa, mikä juttu, hä? Heitä vähän rahaa. 13-2-0. Lähetä tämä kilpipoks nyt tähän. Kaupat revattiin vasemmalta. Meidän pitäis vaan päästä kaupalle. Nyt on holotalo kyllä ihan vallattu varmaan, kun mä veikkaan. Tässä ei oo kauppaa vieressä. Vasemmat kaupat revattiin taas uudestaan. Okei, no se on sitten broken se team. Taas mun mielestä. Monta kertaa niin ryhmässä. Joo, tippu sen kaupalle. Otetaan vähän niitä vastaan. Jep, jep, just niin. Mulla on pakko tulla tästä. Ampuu. Tää on tultava kohta. Tässä! Hitto kun rupesin lataamaan. Mitä sä ette menet molemmat, vaikka mä aloitin ampua sitä ekaa? Mitä sairasta? Sairasta. Mä vaihdoin kyllä tästä. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammate will strike for a chance to redeploy. Mä pyrskään. Hyvä, haloo. Mihinkä mä kuolin? Tässä on jotakka mä.
SMG here. Ne on niinku se ihan rajan. Se oli hyvä se yksi pelaaja se joka tota. Halo, 16. 16 tappu. Se oli tosi hyvä pelaaja se tappu. Se meni saa ihan justi jos mutkis. Aika hyvin bani hoppaa ja hyppii meni maahan. Se oli kova. Katsko se kautta se. Ja sit siinä on sitä suojaa vähän haittoa. Pitäis mennä tuot kiertää. Säisti taas selfit ja... Juu. Niinku vähän seippata toi oikee reo. Heitä mulle vähän rahaa. Elätä kaikki, jos mä kuolen, niin... Anna aseloisen. Mä oon kyllä kuulakin. Niin. Kohta pääs. Mihin me kuoltu? On sieltä aseet, jos me... En... On siinä jotain. Kaasun tota... Läpi pitää vähän juosta, mutta kaasu lähtee ihan juuri. Sitten varmaan haluaa tämmönen auto tulee. Ja edessä me koko tiimi. Nyt on aika paha. Tuo auto menee tossa myös. Jep. Tiimi on oikealla edessä kaupalla. Kierretään tonne. Vihreälle. Jep. Ketä me kauppatiimi ampuu oikein? Kauppatiimi ampuu täällä. Saunassa muuta. Älkää vedetkö mulla selfie. Älä tuu. Oho! Jopa ampuu hyvin. Tää kauhe. Joo, siinä on porukka. Sä et saa tiasot. Ei, mä oon vielä ylhäällä. Nyt pitää tulla sieltä. Tuo tulee kiertää. Fläkkää. Täältä suunnasta. Sen ampuu noin hyvin. Nyt on vähän sketsi. Jep! Aha, kato oli vaping. You're good. Sit tight. The back got the ball play. Hostile maneuvering. Ammu vaan Antti, niin tässä pystyt. Mulla on dia ammu. Ai. Ottaa yksi down. Ei vitsi, kuka muuttuu? Ei vitsi, presaa. Kilvet pois. Ei, kaksi sniperia. Ai joo, sieltäkö ne ampuis on? Mä... Joo. Mennään tohon taloon. Joku ampuu joo, vaikka siihen haluaa talossa niputtaa tänne. Holo, onks sulla AR-rää yhtä? Vähän. Nytkö yhden? Jep. Mikäs on tommoset? Friendly loadout drop on the way! Mäkki. Hitto, kumpaa kautta melkein kierrät? Melkein lähtisin oikeeta kierrätä siitä. Joo siis. Onks kaasumaski heiltä? Mulla on. On. Mä ei osta. Asti. Tossa ai... Siinä. Osta Antti sitä. Mä ostan. Joo. Ne ampuisin talot meitä. Niin, voi olla super paska tai ikään. Ei, nää on sketsi kyllä tää. Mitä Simonsi on MT? Persee. Ne on kuski liittää. Saat ostettua muuta vieläkin. Mulla on... Ah, joo, ei kun joo. Jep. Siinä on kauppaperiaatteet, en mä tee pääseks sinne. Antti on tuo. Onks sulla heki jo kilpiä sulla vai? Hitto. Pussaakohan?
Mikään tässä nyt tekis? Tästä yrittää hiippailla, haluat olla katolla. Heikki saa ostettua, mutta jos pääsee kaupan, niin saa tujuu Heikki. Päätä itse. Ei! Kerkesi! Mun aseet on siinä. Itse kun kesti mulla kauan toi. Mulla teki tossa valikossa toi hiiri. Hiiri jotenkin herkempi, niin vaikee sinne. Missä nää on? Onks pankilla tyyppejä? Ei mun mielestä. Siinä on, siinä reunassa. Onko ne vieläkin katolla? No, se ehtisinkö mä pankille? En mä tiedä, onko sitä katolla puolella pojaa. Nyt on pakko hyppää sieltä kohtaan. Eihin pankille, huh. Meillä on hemmetivä spotti. Siinä on. Yes. Tosko pikot la banko, siis? Heidu ammu ilmasta. Ne koolas mut. Holotalota. Koolas. Yks pois holotalota. Varo niitä rappusia sinne päässä sitten myös ne tikkaat. Okay. Tässä. Nyt on ovet kiinni. Jep. Siitä päässä Antti on ne tikkaat, siltäkin saattaa tulla. Hei lisää holotalolla vielä porukka. Holotalolla porukka, ampu meitä. Piikkas. Tu. Mä ois nipusin nähän heti päälle. Mä katon nää portaat tästä. Mä otan se seinä vasten, niin ne ei kyllä näe. Pakko hypätä kohdalla. Yrittääkö ne leijalle tähän? En usko. Kaasussa. Joku yskii tässä mua oikea puolella. No se on alhaalla. Vasem. Kosa, ei vitsi, mitä mä en saanut. Mistä seinä? En mä... Meillä on kaukana kyllä on. Mutta ei tee tästä tää kaampi vieressä. Hän täysin. Tos! Eiku, ei oo. Mitä toi? Ampumu kilet pois. Tulos. Ei kai. Mä downi. Tulos. Mä tipun alas, mä oon tulos. Ai joo. Se on downi siinä kulmalta kanssa. Yläkerta! Ilkeä paikka, kun et nää, sit saat tos keskellä, et mistä tulee. Hyvä call. Täällä on kilpiä. Armor here. Yes. Use that. Mennään tätä tosta kaupan kautta. Jääkö nyt kämpimäiset sen pumpin? Ei, vitsi mitä tyyppiä. Perus. Ei. Mieli vaan tiusakseen käydä naputtelemassa. Yes. Ja auki on kovaa se. Aha, joo. Oot sä ton... Tätä uli. Satsellisit. Ota. Ootan. Yes. Mulla on nyt. Friendly UAV overhead. Moving here. Tää on kaupalla yksi. Kaksi. Oranssi. Mennään sen. Friendly loadout drop. Tossa on nyt yks tossa välissä. Tiel. Tää on
Meillä on Loriksella ihan varmasti. Onks Loris katolla? Eikö maassa? Toinen tulee tuolta Loriksella. Toinen tulee vasemmalta. Toinen tulee vasemmalta. Mä otan messin. Jop. Tapettu vasemmalta tyyppi. Yes. Se on tässä oikein. Se on sun kaveri se Loris. We got recon online. Näkyy. Tos. Enemy UAV overhead. Hyvä. Fire over here. Hyvä. Otan koosta. Joo. Easy beans. Tuollakin on IJ vielä. Ja repositioning. Tuolla kaupalla. Buy station identified. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tuolla kaupan suunnassa on niin kaksi äijää. Hyvä, tää sit aika lähellä. Suoraan eestä ostettu se talolta ostettu tyyppi ulos. Eli siis tosta merkityt kaupat. Yes. Ai ai ai, tässä on vieressä. Ihan jossain tässä. Os, oi. Tulee nyt tähän mun luo. Aha. Scrub the contract. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Okay. Enemy UAV overhead. Let's head for the safe zone. Jonkun. No. Your teammate is redeploying. Stand by. Tässä on alapuolella joku äijä. Joo, tulossa. Enemy UAV overhead. Kaupan oikealla puolella äijä. Joo. Tässä ihan oikein. Tästä pitäisi tulla tästä. Joo. Hyvä. Oletko se kilpiä? Oikein. Voi mä ottaa jo. Joku snipulta oikeeta. Vasemmalta taas kiertää oikeeta. We got recon online. Tuossa on sniperi sit. UAV entering the AO. Ne tulee sit talouta, otan vastaan sit talouta. Tuolla on vaan sniperi pistä. Yes. Ah. Katsoo tänne päin nyt. Kaks. Katsoks tänne päin? Grenade out! Kaunis mulle mennä. Tapet mulle mennä. Mä käyn pelin. Ase. Läpi mei. Tuo kultane. Kultane kaasunaami. Kultane ainetta. Aa, semmonen aikaa. Mitä tässä on? Poro. Kyllä tätä aika kautta on. Ei mitenkään super kautta. Jep. We're in safe zone. Watch for enemy. Bounty target has been marked. Kill him. Jesus, that was a lot. Se on tässä UV. Aika kaupasta käy. Buy station identified. Copy
Copy cash drop. Friendly UAV overhead. Moving. Minä vaarassa. Siellä on orassa ja sit sen vasemmalla, tuollakin on äijä tuolla vasemmalla. Tuolla on taas. Copy your mark. Disregard that. Mitä tää tekee yksin repositioning. Tuolla tää äijä? Tuollakin on äijä. Mennään tuolta. Ihan tuonne vasta oranssille. Ne oli aika maassa mun mielestä. Oranssi. Mitä ne nyt on? Oliko se yksi vai kaksi? Kaksi pelaatti. Mä en tulossa tähän ylös. Mä luuttaakseni. Se on niinku näkyy ihan se niinku maassa. Meidän tasolla oli. Mitä onks se niinku? Onks se niinku? Tossa. Siin sun ihan edessä. Okei. Rauni. Lopetta tää. Otsur dume. Yks tää takia. Tilepin en tiedä missä toi on. Joo, tää kämppäs täällä. Kuoliks tää? Ei oo toinen. Ei oo, tää oli, ei ollu vaikki. Tää? Tää oli joku toinen tyyppi. Tää on mitä vitsi. Halutaanko me ottaa auto? Ei to. Näkö se kaveri tänne ylös? Tää on tarkkaan. Katsotaan katsoa piitiin. Jep, tässä on porukkaa jo. Piitissä ei näy ketään. Let's head for the safe zone. Piitti safe. Ja kun täällä olisi ylhäällä äijä. On luultavasti. Mennäänkö ylös? Joo joo. Mennään ylös. Hei. Mistä väärin? Hyvä nyt pylätä se meidän. Meillä on hyvä nyt pitkä tässä. Rukous. Piitti. Ei oo. Mä tulin kulakin silloin. Niin. Tossa aihe, tossa. Moving here. Oshetum. Mitä sä syöntä? Puhu edes suomeksi. Oshetum. Aletaanko mä katsoa tuota lodista? En mä tarvitse. Siinä on kyllä noita alalla kaikkeleista. Mä voisin, jos sä voit suojata tosta, niin mä voisin ottaa sen ghostin, se voi olla aika elintäri. Tai no, ei mennä. Anta alle. En nyt kerro. Mulla on hyvät pyssyt. Meillä on tosi hyvä spotti tän niinku haijeri itse asiassa. Ihan hieman paras spotti käytössä. Meidän pitäisi saa pitää tää haijeri. Katsotaan oikee poli ensin. On ihan varma, että tänne ei haijeri. Tää voi ihan tälle taloillekin mennä, mutta... Kuusi tiimiä vielä, kaikki kämppii tuolla taloissa. Kuka ei tee mitään. Jos tuot alhat, yep. Alhat voi joku nousta kyllä tuolta vielä. Tossa on joku lodis. Moving. Nyt ammutaan tossa pihalla. Moving. Sinisellä pinkillä ammutin siellä aidan takana. Mä katon oikein. Sinisellä pingillä. Copy your mark. Ota pois pingi. Joo. Ota sä kans toi sun, jos yeah. Kerkeet jossa olis. Disregard that. Repositioning. Enemy marked. Tossa talossa on porukka. Repositioning. Ne ampuu äijä tohon pihalle. Täältä takaa tulee. Enemies in the area. Kaks tyyppiä. Kilvet pois. Down. Down. Ihan rajaa myötä. Toi tos. Ja yks tapettu. Toi vielä se. Mun takana. Yes. Kilvet pois. Ei tässä joku heti stunni. Joo. Tapettu. Hyvä.
Aika mä. Mä oon hajeris edelleen. Yes. Let's head for the safe zone. Siis tyyppi. Jep. Oikein räiskitä. Talolla. Talo, tuolla. Jep. Tos. Yksi daami. Pilvet pois. Daami, daami, yksi daami. Toni down. Tapettu. Yksi näin jos. Tiedät, tiedät. Pilvet pois, pilvet pois. We are the winner. Come on, bro. Easy win with the Roxy.